Joona, nyt ei olekaan selittää. Etsin tää laatikko. Sieltä löytyy vastaukset. Sinä lähdet pelaamaan. Pelaaminen on aina hauska. Joo. Satellaan ensi viikolla. Okei, älkää olko ihmiset. Ei. Hauskaa iltaa. Kiitos. Nyt on loppua. No niin, sitten ennen kuin teet enempää, tehdään vaihtokauppa. Laukku, puhelin. Puhelinta sä et tarvii enää tänään. On varmaan oletettavaa, että sen sä tulet menettämään. Joo, mä jätän Toni johonkin sitten. Duunin puhelin, joo. Siellä laukussa on kaikki, mitä sä tulet tarviimaan tästä eteenpäin pääsemiseksi. Sisältää siis tabletin, Bluetooth-kaiuttimen, muutaman laturin, Tabletissa on edelleen näköjään Nicolas Cage. kyllä, sekä siinä käyttäjä, joka on sulle ihan partavasti mukavasti luotuja kuulokkeet, joilla pystyt kuuntelemaan. Siinä on kaikki sovellukset, joita sä tulet tarviimaan tehtävien aikana. Ylimääräisiä härväyksiä ei suoriteta, vaikka se varmaan on mahdollista. Autetaan vähän laatikossa vielä eteenpäin. Kato kansi. Rakas Joona, häittenne ylle on kerätynyt tummia pilviä. Sinun pimeä puolesi Dark Joona on kaapannut tulevan puolisosi Terhin ja aikoo estää naimisenne. Tämän vuoksi olet tempautunut mukaan tietokonepeliin. Tässä pelissä joudut kukistamaan Dark Joonan kätyreitä Terhin pelastamiseksi. Pärjääminen pelissä ei ole helppoa. Etsi siis jatkuvasti vihjeitä, kerää lisäelämiä ja tee oikeita valintoja. Aina kun löydät laatikon, katso ensimmäiseksi laatikosta löytyvä vihje. Sinulla ei ole varaa jättää yhtään kiveä kääntämättä. Jos kuitenkin onnistut kukistamaan kaikki matkalla löytyvät esteet, Terhi pelastuu, eikä naimisiin menoanne estä enää mikään. Dark Joona on vaarallinen vastus, ja hän on haalinnut riveihinsä mitä omituisimpia pahiksia. Joten varo vaaraa. Onneksi tämän pelin maailma on myös täynnä avuliaita hahmoja, jotka haluavat auttaa sinua tehtävässäsi. Kerää siis rohkeutesi, ole valmiina kaikkeen ja usko ystäviisi. Sinä, jos kuka, voit onnistua tässä tehtävässä. Onnea matkaan! Ensimmäinen apurisi osaa auttaa sinua tästä eteenpäin. Hello, my name is Elder Price, and I would like to share with you this most amazing book. Joona, tilanne on aika kinkkinen. Mut ei mitään hätää. Mä toin sulle avuksi Book of Mormonin, tärkeimmän kirjan, mikä maailmasta löytyy, ja sieltä löytyy varmasti apu myös sulle. Katsotaan. Joona, ota se tabletti, mistä katsot tätä videota, toi lentolippu ja toi CD-levy. Ja lähde kotiin etsimään, että olisiko siellä joku vihje Terhistä. Kun sä otat nämä kamat ja sun kameramiehen, lähdet heti kotiin. Mä uskon, että sä pystyt pelastamaan Terhin. I believe you can do it.
'Cause I am a Mormon, and a Mormon just believes. Jees. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Mennään teille. Ever since I was a child, I tried to be the best. So what happened? Hyvinhän se soi. Family and friends all said I would always long to help the needy. CD-tä ei passaa sitten unohtaa matkan varrella mihinkään soittimeen. Kuinka tietoinen sä olit päivästä etukäteen? Siis se aina viikonloppuna. Oikeastaan niinku viime lauantaista eteenpäin. En tiennyt muuta mitään. Okei. Ei ihan hirveesti niinku vaihtoehtoja enää. Jos se viikonloppuna mitä oli, tää viikonloppu oli ainoa vaihtoehto. Ensi viikonloppuna hautajaiset ja sitten seuraavana häät. Ei ihan hirveesti ole vaihtoehto. Miten niin? Viimeinen ilta. Niin sit tietysti oli myös se, kun on lomasiirtoi ennen häitä. Sitten siellä on aina se, että jos siellä halutaan paljon porukkaa mukaan, niin kaikki eivät pääse, jos se on niin keskellä viikkoa. Se on tää looginen päättely, johtaa siihen, että se on tää viikonloppu. Älä nyt valosi ennen kuin viimeinen ilta on heti. Perinteisestihän silloin tuodaan sulhanen kottikärryissä siihen alttarille. Tossa. Kiitos, hei. Kiitos hei. Kiitos hei. Päivä. Oho, okei. Mä pakkaan ne kamat. Vaavi. Joo. Kiitos. Tää alkaa olemaan kaikki hiljaa. Pitää katsoa, mitä mä otan. Kyllä noi farkut heitä mukaan vielä kuitenkin varmuuden vuoksi. Tai laittaa kuumaa parhaan.
sormuksen joudun ottamaan pois. Joudun polttareiden ja... Sehän sopii hyvin. Sitten. Tässä on ihan tommonen. Tuohon kyllä kelluu vähän kun on viiksissäkin. Tuo on hyvä. It's me, Mario! Taskuparkki. Mitä vittua? Muahahaha! Teletapit tässä! Haista vittuu! Autoskin on paskana. Me on paskottu se. Et paljon ajele. No niin. Ja Terhi on kaukana, tosi kaukana. Sä et löydä sitä enää. Ikinä! Haha! Etkä sä muuten varmaan löydä sit meitäkään. Hei hei. Sun matkas loppu heti alkuunsa. Haha! Niinpä, wow. Vittu, kompastuin. Hehe. Haista vittu. Semmonen juttu vielä, että it's dangerous to go alone. Take this. Joo, jotenkin se on nää väkikanssa. Viikset talteen. Nyt on vauhtia. Vauhti päällä. No, joku on vetänyt vähän liikaa sieniä. Tässä on heiltä pienempää.
Vittu se menee vauhdilla. Hello Joona, this is Commander Shepard speaking. Mä yritän etsiä Terhe ja Dark Joonan kaikkialta. Saatana teitä on koko ajan häiritsemässä. Nyt ne lymyilee tuolla. Niiden lähelle ei voi mennä, koska ne on tehnyt jonkun sateenkaari-hattivattivoimakentän. Ota noin frisbeet tästä laatikosta ja murskaa teletappien päät niillä. Kunhan pysyttelet tän viivan takana, sun pitäisi olla turvassa. Sillä lailla saadaan noin pellet pois pelistä ja päästään taas Terhin jäljille. Saadaan kaatumaan ne vai osuu vaan? Ai. No! Oi! Pelaa poikki. No! No! On ehkä. Ai. Riittääkö? Ai. Siinä tulee. No. Hetkinen. Kääntyy tuohon. Ilmeisesti on sit kiire. Joo jää. Ei laskettu, johonkin menee vähemmän aikaa. Se pakkaamiseen. Joo, se oli vaikea, kun se marjapaita oli häväyksissä. Niin onneksi se löytyi kuitenkin. Joku väily taivasta. Hyvä, että kävi joku, Niin. joku ystävällinen hevonen kävi palauttamassa. Naapurin tallilta. Oli varmaan tarvinnut sitä hetkeä aikaa. Ketola Pellu, morjesta. Morjesta. Tulipahan juttu, että on lentokentä. Joo. Mä annan sulla vaihtoehto. No. Hyppäät mun kyytiin. Pääs kohti länttä. Saat valita. Kohti länttä. Joko lentokenttä tai länsi. Saat valita. Mutta... Mistä aika paha? Toi. Ihan mielenkiintoista voisi olla mielenkiintoista kokea sitä lentoa. Ei mitään, ole hyvä. Edustusauto. Joo. Eikö sulla olisi mitään Niemen paita päällä? Mutta Sattunut väärä paita kopista.
Pääsittekö Tapiolasta? Ei, joku Aha, okei. Näyttää Tapiolalla Super Mario. Varmaan joo. Tää on lyhyt video. Saas mä lisäelämää jostain. Ilmeisesti se länsi on ollut oikea vaihtoehto. Kyllä mä voisin velluun luottaa kuitenkin. Mä Johannes laittoi laiskiaisen. Että semmoista pientä hauskaa. Kävit heittelee kiekkoja. Kävi heittelee kiekkoa. Ihan sovittiin. Joo. Ei ihan Veikkolassa, mutta melkein Veikkolassa. Ja kävi hevonen moikkaamassa heittämässä tuon T-paidan mulle ja muuta pientä. Okei. Aika lämmin tässä on. Hyvä. Mä varmaan ihan... Hyvä, ettei kylmä vaan. Ei ole mitään makua, vaikka et 100 meitä. Niin, nimenomaan. Vai että lämpee. Aika sopivasti tuli niinku biisikin vielä oli oikein. Otatko sä ton tyhjän tosta sitten? Menee tää oma aika vähän kaivan asioita. Jaha, Joona. Aloit sitten riehumaan. Teletopit kuoli, mut peli ei oo vielä ohi. Aja Kirkkonummolle karaokebaariin, tää ratkee siellä, miesten kesken. Joo, että Kirkkonummelle karaokebaariin. Tästä tuleekin mielenkiintoista. Tästä tulee todella mielenkiintoista. Mentäisikö? Mennään. No niin Joona, kerros kameralle, että mihin me ollaan menossa? Nyt me ollaan menossa Kirkkonummelle johonkin karaokebaariin ja Skeletor väitti, että siellä asiat selviää. Mä en oikein osaa sanoa, että millä tavalla ne selviää, että selviää sitä hyvää, parempaa vai huonompaan suuntaan. Mut koska ollaan menossa baariin, niin jotenkin voisin olettaa, että jonkunlainen voimajuoma saattaa liittyä asiaan. Toki mulla on myös matkaeväänä sitä samaa tavaraa. Onko se loppu jo? Ei, se loppuu. Se on loppu. Mä annan se tölkin sulle. Aivan. Haluatko se lisää? Meillä on tässä Kirkkonummelle matkaa vielä semmonen 7 kilometriä. Nopeudella 80 kilometriä tunnissa. Eli en välttämättä tarvitse lisää. Ehkä mä säästän ne myöhemmäksi loput. No niin. Itse asiassa toi metronomen kuusi kuulostaa... Anna mistä sä menet tosta. Toki te rupeat saada joku velloa. Ei mä tiedä, mietin lähinnä, että jos Kirkkonummelle mennään, niin sit jos tosta, että jos mennään muualle Kirkkonummelle, niin se on tietysti eri asia. Tämähän menee mielenkiintoisesti. Elikkä lähettiinkö me sun mielestä väärään suuntaan? Ei me ainakaan Kirkkonummelle lähettiin takaisin Helsinkiin. Mutta eikö tehtävä ollut mennä Kirkkonummelle? Oli. Toki tietysti tuossa pääsee pikkuteet pitkin täältäkin kautta Kirkkonummelle. Tässä on vielä vaihtoehtoja, mutta kyllähän tää vähän erikoiselta nyt tuntuu. Ilmeisesti musiikki tuli vähän jännittävämpää. Musiikki on oikein mielenkiintoinen, joo. Onko mahdollista, että ollaan lähellä Kirkkonummea? Lähestymme selvästi Kulta-aaretta. Eiku siis ei Kulta-aaretta tietenkään kuin. Kyllä siis lukee Suvisaaristo, mutta ehkä se on se Kirkkonummiset, mikä sieltä on tulossa, joo. Mitäs Vellua mieltä? Ei tää on hyvä tänään. Eikä me ei tietysti tee vinkkaria joku päällä, että me voidaan mennä suoraankin edelleen. Eikö se oikeesti mennä? Hyvin mielenkiintoista. Nyt kun tässä nyt on matka-aikana selvinnyt se, että sä et luota Velluun, niin haluaisitko sanoa Vellulle jotain kauniita sanoja kuitenkin? Se on ilmeisesti sun esikuva ollut aikoinaan. On se
mulla periaatteessa alkaa jossain vaiheessa, että pikkuhiljaa tuli semmonen pieni epäilys tonne aivoihin niin Vellun oikeasta identiteetistä. Että onko mä nyt kuitenkaan ihan Vellun kyydissä. Et jos se onkin oikeesti Mika Niemi, joka ajaa, niin sit mä uskon, että se ei osaa ajaa tähän. On se ihan hyvä jääkiekkoilija, mut en mä tiedä, onko se oikein hyvä missään muussa. Aivan. Tai ihan hyvä jääkiekko, se on todella hyvä jääkiekko, ainakin Suomen liigoihin. Tiesit milloin se selvii Kärpissä, mikä on kuitenkin selkeästi kansainvälinen seura, joka pelaa... Anteeksi, mekin alkaa naurattaa koko ajan. Joo. Mitähän me ollaan niinku... Jaha, me löydettiin hevonen taas. Me löydettiin Ville. Ota se väki mukaan. Kiitoksia. Et mä voimajuomat mukaan. Et tarvitse. Se on ravintola. Oksenna saatana, oksen! Kiinni toi saatana vauva. Tuli tossa... Perus. Tuli tossa matka-aikana tuli semmonen pieni ongelma, toi rappa alkoi täyttymään. No, ongelmista pienimpiä. Joo, mä uskon Sullahan on kovia vihollisia voitettavana vielä. No, videon perusteella ainakin Skeletor. Jännä nähdä. Tulisko apuja? Joona, moro. Mä sain selville Skeletorin haasteen. Saiko haastaa sut laulubatleen? Mut ei hätää. Mä oon jo käynyt valitsemassa sun lempibiisin tuolta listalta. Meet vaan sisään ja laulat sen sydämeskyllyydestä, niin Skeletor kukistuu. Selvä. Mikke auttaa aina. Kyllä. Mulla on selkeästi toi ennustaa uraa kanssa. Piti näyttää Niken kuvia kameralle niin kuin toi video. Eikö? Tästä lähtee. Hyvä. NSG. Joo. Jaha. Se on niin ihanaa väkeä liikenteessä. Terve. Joona, mä en tiedä mitä täällä tapahtuu. Mulle varmaan kohta kerrotaan. Nikolas Cage on valinnut sun suosikkibiisi. Ei muuta kuin paina playtä ja anna mikki, niin se lähtee sieltä. Mä voin pitää sun kamoja. Kuvataankin siellä. No, noin varmaan kuvaa jotain. Pitätkö laittaa joku muodollinen? Tai joku posteri. Oo, ilmeisesti tästä siinä. Ilmeisesti. Vielä vähän jäänyt epäselvää. Paappi näyttää hyvältä. No kun tässä on tällaiset polttarit menossa, niin toivotaan kaikki tervetulleista Kasiksen karaokekellariin ja nämä muodollisuudespiilit ja annetaan tässä ekana taputukset meidän esiintyjälle. Kappalekaan paratiisi laitetaan tästä soimaan mikrofoni esiintyjälle ja näin se kohta lähtee. Kiitos. Joo, sano. Pyrin siihen, että sanon. Et sano missään päässä, että vittu mä muista sanoja. Suomen ehkä odottaa. Jonkun muu arvasit hevosmaski sisään. Ei se vaihtoehto. Asioita. Kaikki muuten tilastot osannut arvata. Suurin piirtein. Erittäin hienosti vedätetty se palaverin kanssa. Muun muassa.
Laitetaan nää pirikiikarit päähän takaisin. Niin. Nyt on yksi tärkeimmistä valinnoista, mitä sä kohtaa. Otatko sä mun likaisen pain? 3 apuria. Joiden avulla sä voit päästä eri paikkoihin, mutta sun pitäis kuitenkin löytää näistä avulla terhi. Toi vaaleanpunainen lammas on niin. Sun valinnat on Kirka. Okei. Mies, joka luulee olevansa lammas. Tai Sheldon Cooper. Sheldon Cooper. Valitsit Sheldonin. Valitsit Sheldonin. Onneksi olkoon, pakkaa Sheldonin kanssa ja kuvaajan kanssa tohon autoon tuolla. Jatkamme matkaa. Mä en ois tota ruohoa nimittäin syönyt oikein. Onko meillä kuvaaja mukana vai? Tuleeko meillä kuvaaja mukaan? Hyvä. Siinä Sheldon Cooperi. Valitkaa kumpi menee kummalle puolelle. Tos. Päästä tänne kohteeseen. Bazinga! Ei ollakaan päästy kohteeseen. Niin mä ajattelinkin, että löydetään lisää. Oh fuck. Nyt mä en tiedä mitä nää ratkaistaan. Ikkunaa voi käyttää, jos se ei naarmu. No. Jos naarmuutuu, niin kynässä on jotain jännää. Joo. Mun titaanin sormuskin vietiin pois, sitäkään voit käyttää. Jutten tasia. Mä en unohtaa se, mitä se meni se äsken. Hyvä. Kyllä mä silleen, ota vähän. Ota vähän, mä löydän sen aika nopeasti. Sitä se kamera teettää. Ei 0,3 tai 6. Eiks niin? Joo. Nyt mulla on oikea suunta. Nois varmaan kanssa. Mut toisaalta sä joudut ajamaan. 2 kertaa 3 potenssiin 4. Kannattaa ottaa ensin se 3 potenssiin 4 ja sit kertoa se 2. Haa! Oho! Ai noin päin! Bazinga. Bazinga. Mitä vittua? 23. No hyi helvetti saatana. No joo okei, sit tulee toi. Mut kuitenkin. Onhan se aika raaka niinku. Jos haetaan niinku kantalukon juttuja. Niin. Jos siinä olisi ollut isompi luku, niin sit se olisi ruvennut olemaan aika. Jos se olisi 2, niin se olisi ollut vieläkin helppo. Mut jos siinä olisi ollut 3 numero, niin sitten. Joo. Niin, nimenomaan. Toi olisi ollut vielä tosi helppo, mut sit jos täällä olisi ollut vielä niinku 1 Joo, esimerkiksi. Joo, ei 1, 2 olisi ollut paha. No, ei kyllä se olisi ollut se 1. Se on se potenssilasku, mikä siinä olisi ollut vaikea, eikä se kertolasku. Nyt olisi ollut tämmönen helppo. A few inches later. Vittu mä löysin sen. Toisella laskutoimituksella piti saada se oikein. Nyt onnistuu. Nyt mä saan. Noniin. Yes. Tätä ottaa nopeasti ton. Mr. Erkkola. No, Joona. Kuules nyt. Sinun potkasi tuntuu nyt etenään ihan liian nopeasti. Sen vuoksi olen päättänyt estää etenemisesi. Et pääse jatkamaan matkaasi ennen kuin olet ratkaissut tämän arvoituksen. Sen jälkeen sinulla on lupani jatkaa matkaa. Ja Joona, pidä mielessä. Now is not the time for fear. That comes later. Tää on kuurosade, että saattaa koventua aika nopeasti. Laitaks noin siihen etupenkille vaikka. Jaa! Nyt meillä oli Bane juttelemassa. Oi saatana. Yllätytti halua. Mä tein taas kynää. Onkohan helpompi tehdä autossa sisällä, jos täällä sataa, jos paperi kanssa? Tarvitsen kynää. Mä tykkään näistä. Mä oikeesti. Mistä niin tykkään näistä? Oh! Tää, siellä. Mitä tässä on? Varmaan hiekkaa tossa. Varmaan joo. Mihin toi Miika oikein tunkenut sen? Tommonen tehtävä.
Mä niin tykkään näistä. Tässä saattaa kyllä mennä pari minuuttia. Joo, en kuvaa koko aikaa. Joona on kirjoittamassa selvästi vieraskirjaa nimeä. Tiedätkö, että kaikilla hankoilla on koiranaamarit? Joku vitu vene. Joku vene. Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä? Tää oli ihan helvetin hieno asia. Sen enää yhteen, tuli Sorsa lähti tosta äsken liikkeelle. Sorsa on hyvin kiva. Saatana tulee takaisin vielä. Anteeksi, on mahdollista, että mä löydän tämän. Mä tulen. Anonymous. Remember, remember. Old Nemesis! Täältä tämä minun Saaristolais-Simon kanssa. Kato, sieltä lähti. Tuohon puolelle. Ei sitä kuuta narun sinne sitä puolelle, niin vetää se johonkin. Katsotaan tuossa Marjolassa. Joo. Mä vähän hivutaan sua kuule kohti ihan kuule Kaijaa, eli Laitturia, niin kuule siitä vaikka maisin tai vaikka täällä. Siellä on vaikka täällä. Mun pitäisi tässä joo, se on vaan vikmaa. Tämä saa laittaa siihen. Lokki sopi haista paska. Astuin nimittäin Lokin paska. Astun. Sukkasilla. En sentään. Ei Loki törkeä siitä vettä. On kyllä. Kyllä. Ne oli vaan hevonen. Mä voin pitää kans. Tulitte sitten täysin. Yleensä kalliosta vittu vai? Aha niin. Ota, maas nyt. Ei maas nyt. Paikkoja. Joo. Sinä sen tiedät.
niin levollinen niin. Voi olla pikkusen liukas paikka tälle. Ei, tää on yhtään liukkaampi kuin mikä tahansa briskvikoko. Täällä on... Biisi jatkuu edelleen tietysti, mutta täällä on edelleen yksi ihminen, mitä minä odottelen. Oikein hyvä. Yllätykset jatkuu. Kaikki muut mä oon nähnyt kerran, paitsi teitä. Hyvää päivää. En tiedä mihin, mutta kuitenkin tervetuloa. Tässä on rahaa, ole hyvä. Mitä mä lähtee? Tänne moottoreita. Hei Joona, mun pelissä oot saapunut checkpointille niin kuin hienosti näkyy. Ai siellä on checkpoint edelleen. Jatketaan. Tää lukee hiipoin. Pyöritä sitä vähän. Se on scrollaava teksti. 3D checkpoint. 3D. Tarkoittaa sitä, että tässä kohtaa laitetaan pelipausa. Vaikka loppuratkaisu on lähellä, niin... Onko lämmin? Peli laitetaan nyt niinku pauselle. Sen saa laittaa myös pauselle. Missä välissä se kerkis suihkuu? Mä voin ottaa pois päältä. Sen saa laittaa pois päältä. Eli peli on nyt pausella. Loppuratkaisut tehdään myöhemmin, mutta nyt syödään. Nyt syödään. Meitä on katettu grillikosaa. Kyllä, joten siirrymme sinne. Hei, Joona, missä sun kamat? Nehän on tuolla pankkauslistossa, taisi olla tähän. Joonan kassisäkki. Ei sanottu, että pitää ottaa ynnä. Ei sanottukaan, sä oot checkpointilla, se ei oo sun mukaan. Mutta se on mukana kuitenkin, se on se tärkein asia paettilasta. Se on mukana. Se on laukussa. Se on laukussa. Toisiko joku paistinlastan ja lusikan tuolla asialla? Tuolla asialla. Missähän niitä lusikoita on? Mikä tuo GoPro laitat päälle tänne? Tulkaa samalla autolla toi. Siis, mikä tää on, kun se ottaa kuvia? Timelapse tai? Just timelapse, kiitos. Okei. Eikö se ole hyvä, tulee timelapse? Joo. Tästä otetaan aika tämmönen. Se on itse asiassa jopa se ihan Oi jumalauta! Niin, sun peli jatkuu nyt tästä. Mä yritän olla nykyään tarkempi noitten... Tää on se... Tiedätkö miten vitun monta sä oot missannut? Nimenomaan! Mä kuulin kun mä oon missannut, niin... Huvittavaa miten paljon Mariolta Joona näyttää oikeesti. Siis jopa ilman viiksiä. Niin. Sä voit ottaa jo näitä sinne kuulokkeet pois, koska täällä kuuluu ilman. Täysin. Täällä ei oo väliä. Oot testannut joskus. En tiedä. Nikolas on mukana. Nikolas on mukana. Tää pöytä. Joo, on. Varmasti on. On. Jota alkupätkää. Niin, kennähän kyleille. Nyt tuli kyllä ihan jotain Suicide Squadin trailereita täällä. Tää on kyllä ihan... Coming on first look. Voitko ottaa tän laitteen? Ai vitun mahtavaa. Voitko tehdä tää uudestaan? Joo. Ja, ei, mitä se tekee siellä on se sormi laite? siellä. Siellä on sormi ees. Mene helvettiin se sormis kanssa. Pois. Coming on first look. Hei, noniin! Oi, nyt löytyi. Teknisiä vaikeuksia. Joku painoi jonkun mainoksen pyörimään sitä ensin. Jahas. Kukahan se olisi ollut? Kuka painoi? Haluan pelata peliä. Terri on nyt minun vankilassani. Ja häntä kidutetaan kohta kammottavin tavoin. Voit kuitenkin estää sen, jos olet valmis likaamaan kätesi. Edessäsi on 10 purkkia. 2 niistä päättää kidutuksen. Kun vasen kätesi ja oikea kätesi ovat yhtä aikaa oikeissa purkeissa, kidutus loppuu. Kysymys kuuluukin. Kestätkö siihen asti?
Ja kestääkö Terhi? Okei, eli. Kädet on yhtä aikaa oikeassa kurkeissa. Se on vaan äänitiedosto. Terhi voi. Näytä, Terhiä kidotetaan siellä. Kato tuolta. Äänimies ja kaikki. Äänimies ja kaikki, joo. Hetkinen. Mulla ei oo siis mitään vinkkejä, se on puhtaasti... Ne on paperia, kun sä survasit käden siitä läpi, niin sun pitäisi päästä sinne ruukkuun sisälle. Joo. Sitten se ehkä selviää, että onko se jotain. Otetaan vähän käden hitoja. Nyt mä pohdin sitä, että jos niinku... Mulla pitää olla molemmat kädet tietyissä ruukussa samaan aikaan, niin mulla on 100 yhdistelmää. Se kyllä loppuu sitten, kun sä oot oikein yhdistelmässä. Ja siinähän ehkä tavallaan voisi olla vinkkejäkin. Kokeilemalla myöskin. Kokeile alta ja kuuntele Terhi huutaa. Petri on hävinnyt johonkin. Me voidaan ihan hyvin niitä jossain vaiheessa pienentää. Sitä ei! Joona! Tietenkin siis jokuhan Sitä ei! Joona! Sulla on 90 vaihtoehtoja, jos sä lähdet randomilla. Sitä ei! Kans ehkä lukee ensin. Ei! Petri on edelleen puhelimessa. Sitä ei! Ja mulla on 2 kättä samaan aikaan. Joona! Joo, sit... Ei! Ei tainnut loppua. Sitä ei! Ei vielä. Joona! Onko ne niinku tietyissä? Me tietyt. No okei, me lähdetään nyt järjestyksessä. Nice! Tykkään! Mä haluan pitää täällä kädet. Ei se kyllä vieläkään loppu. Sitä ei! Aika hieno! Sitä ei! Mä huomioon. Jää vähän tää... No niin! Täällä on jotain paskaa. Se ei oo ihmisen paska. Sitä ei! Tää on rakkaa! Loistavaa. Vitun lokit! Sitä ei! Joona! Joona! Sitä ei! Tyhjä! Ei se kyllä loppunut nyt vielä tähän. Sitä ei! Ei siis, tää ajatus oli just se, mä olen näin. Se on 90 vaihtoehtoja. Mieti niitä sanoja. Mieti niitä sanoja. Niissä jokaisessa lukee sana. Mieti niitä sanoja. Huomasitko? Sitä Huomasin! ei! Joona! Auttaa! Kuuletko, kun Terhi voikkii sen. Se pitää nyt pelastaa. Lue ne sanat uudestaan, jokainen 10 Ei, sanaa. ota. Älä puhu. Ei! Onko nyt oikein? Ei! Sitä ei! Joona! Auttaa! Sitä ei! Ei! Ei siis hetkinen. Toi oli vedetty jo. Tällä on viimeistä loppua. Sitä ei! Tää ei tohon kaulaan mene. No mut hei, palataan saunomaan nyt. Tähän oikeesti me hirveen kauan. Et löytyy se, kun se on oikein. Joona! Auttaa! Luetpa nyt ne tekstit sit. Mitäpä siellä lukee? Sateenvarjon avioehto. Niin. Mitä ne on? Oot sä kuullut ne joskus ennen? No avioehto on kuullut ennenkin jo. No, hyvä. Varmaan aika monta kertaa. Sitten on täällä joku tämmönen. Oho, löytyy. Mikäs tää on? Täällä tuli Mut siis onkohan joku pitänyt niinku selventää vähän tätä ideaa? Ei sun tarvitse pitää Tuli räplätä. viesti. Ei tarvitse räplätä. Tää on juuri tiedon körvän nuppiin. Mä palasin paremmin. Onpa 106 päin. Tarkkana. Innolla takasana. Kiitos kulta. Minut on nyt pelastettu. Olit ihana. Hauskaa iltaa. Oi että. Pakko nyt
oikeesti kysyä, et sä oikeesti tiennyt mistä avioehto ja sateenvarjo tulee? Me luulettiin, että sä muistat. Oot sä koskaan käynyt kevätkeikauksessa ja puhunut turvasanoista? Mä oon ollut vittun humala. Vielä vaan oot nyt. Se vielä luvattiin sillä, että muistetaan. Ei, sä lupasit muistavasti. Muistatko sä nyt ne? Niin mä nyt muistan tästä. Okei, joo, silloin, nyt kun sanoit, että muistan, puhuttiin turvasanoista, aviehto, sateenvarjo. Joona, look there, there's a camera, smile. You're on candid camera! Hirveä candid ole tossa. It's me! Mitä? Se on naamioitu! It's me! Mario! Se on naamioitu! Joona, käy rannassa pesee kädet, niin pääset saunaan saman tien. Tuossa on lähimmäinen laiva. Ihan vitu, sä oot saaressa, ihan saat valita. Saat valita mihin sun... Tosta hanasta ei tuu. Ei. Oliko jos mitään ihmettä? Se olisi liian helppoa. Joo, ja... Aivan hyvä muista. Several bad puns later. Uusi liivaten ja ton kokoinen purkki. Mä mietin, että ei hitto, että tuleekohan tästä mitään. Kuha on varani. Kuha on varani, eihän siinä. Mikä oli? Pirikikartta. No niin on, kyllä löytyy ajalla. Hei, saunaan mahtuu 4. A few moments later. Day 2. Hei. Tää on vielä niinku hiilihäpotettua vettä. Hyvä. Anna pulloa. Pari pakettia pekonia tulille. Tuli juuri oikeaan aikaan paikalla. 12 seconds later. Täällä on myös mun pirikiikari. Mä katoin sieltä jo aikaisemmin, eikä löytänyt. Hyvin katsotaan. Hyvin katsotaan. Luulit sä, että sä oot voittanut jo, Joona? Mietipä uudelleen. Saattaa olla, että sä pelastit Terhin, mut nyt me on otettu sun kihlasormus. Ilman sitä naimisiin meno ei onnistu. Sun kihlasormus on varmasti tallessa matkalla tonne. Katsotaan miten pärjää. Mitä vittua? Missä se sormus on? Ei oo sormessa ainakaan. Ei oo sormessa, se käsketti ottaa pois silloin kun asioita alkoi tapahtumaan. Ja... Kuulostaa kyllä epäilyttävältä, että käsketään ottaa sormus pois, kun asioita alkaa tapahtumaan. Voisiko ite ottaa? Miten meni no niinku omasta mielestä? Sieltähän se tuli. Nyt tulee muuten. Sun kaverit yritti auttaa sua taas perään, mutta mä oon piilottanut sun matkalipun. Veitin syvälle tonne toiselle saarelle, etkä sä enää ehdi ostamaan uutta. Mitä helvettiä? Etä Joona, Brian voit saana pelastaa. Mä näin, että kuningassika piilotti sun lipun yhteen laatikkoon tänne pääsaarelle. Vein sulle siis sinne ritsan ja tennispalloja. Tuhoa kaikki laatikot niiden avulla, niin lippu löytyy varmasti. Sen jälkeen sun ystävät ajaa sut satamaan ja matka pääsee jatkumaan. Anna mennä! We'll sit there in a wedding, do good stuff with Brian Boitano, do just what Brian Boitano do.
Eli hommanimi on seuraava. Sä vedät sun eiliset kuteet päälle, pakkaat kamas ja lähet sinne pääsaarelle. Peli jatkuu. Pieni hetki, kun mä käyn vaihtamassa vaatteet. Yes. Eventually. Se pysyy päällä näinkin. Kyllä se automatka tulee tuolla laivasta vaan. Kyllä se aika hyvin. Sitten tuolla laivassakin on niitä. Irrotatko se armoa? Irrotan heti kun mä laitan nää vaan tähän. Tää molskaa. Pahasti. Ollaan. Eikö perhana tää ei ole, siinä on tää vettä, tää on merivettä. Mä näytin tässä, kun me tultiin. Ajattelin, että joku ottaa hörpyn sitten, ei kukaan ottanut. Vielä. Meinasin itse ottaa, muistin sitten näytin. Ehkä mä tyhjennän. Kato, tuolla on köyhät menee noin moottoriin. Suolavesi kuitenkaan ei ole hirveen terveellinen asia juoda. Kapteeninne kiittää matkasta. Tervetuloa uudelleen. Joo, lähtö mennään loppuun. Kiitoksia tästä. Kiitos. Näemme siis pari viikon päästä varmaankin uudestaan. Joo. Kyllä, kuunneltiin muun muassa Finlandia. Kuunneltiin irti. Katsotiin vaan se on tää Suomi hieno maa. No naruudet jäi vähän. Ei perkele, nyt jäi vähän toi. Ei oo, siinä on naru irralla. Vittu saat. Ei se varmaan haittaa. Ei se haittaa. Lähinnä mietin sitä, että jos se menee edelleen, se on sellainen potkuri. Sellainen potkuri. Hyvä? Oh fuck. Hyvä Tuomas, hyvä Tuomas. Se joo. Millä lailla? Oisko nää liivit? Niin. Tuomas, liivi! Tuomas! Takaisin! Ei se kuule. Ei tuntu olevan liivejä yhtään. Tuomas, mä ajan ne täältä. Mä käyn heittäin sen. Okei. Tätä nyt mun pitää toi jälkijoukkoja huolehtia sitten. Mulla on täältä... Odotan, että biisi alkaa. Joo. Kyllä, Flöp. Elikkä vedän enemmän, tai tein jotain muuta oikein. Päästöhetki on kriittinen. Oho! Vähän lujempaa. Alkaa löytyy. Alkaa löytyy, mutta tähtäys on vähän hakusasti sun vielä. Tää ei oikeastaan hirveen helppoa. Voit sä nyt oli lähellä. Oli, erittäin lähellä. Brian Dennehy. Not fucking Brian Dennehy. Get the fuck out. Lähellä on. Oi totta! On lähellä. Joi. Äsken tappanut palloa tuossa takana. Repeatillä tätä niinku, että mä osun. Oi! Vittu sentään, nyt me laittaa palloja lisää. Käydään. Vittu se oli muuten lähellä toi viimeinen. Miltä nyt tuntuu? No? Joo, hyvä kasa. Tossa puuvieressä on 2. Ai. No. Oi! Ai. On lähellä. Vocabulary. Oi! Aina vasemmalta. Tuosta nyt tuohon vasemman puoleen se oksaasta nyt kiinnittää. Niin olisi joo. No se on monta kertaa siihen.
Bye! Ei. Oi! Ai. Mikä näyttää, mihin se menee. Niin. Mitä mä oon koko ajan yrittänyt, koska Joo, siihen se nauraa mulle. Se nauraa mulle. Vittu! Näf. Vietettiin. Pom pom pom. Joona, mietin nyt, mitä Brian Boitano tekisi. Dark Joona. Oi! Loistavaa. Erilaisia kenttiä Mario Worldiin ennen kuin Edinoriavulla ja ne on ihan mahdottoman vaikea. Joo, ja sitten ihmiset yrittää mennä läpi. Joo, ja sitten toi noin tasseja ja niin joten. Joo. Eli muutama semmonen aivan helvetin vaikea kenttä. Voi hyvin kuvitellakaan yhtäkään. Kattelin tossa noin yksi päivä henkilö meni Super Mario Worldiin silmät sidottuna läpi. Näin tehdään. Hyvä. Joo, meripotti. Aha. Asia pihvit. Takaisin meripotti. Mitä vittua tää? Mielestäni väärennetty. Olet täällä täysin edelleen väärennetty, mutta meripotti oli kuulemma. Kyllä, se on harhautus. Se on väärennetty. Tää on todella hieno. Mietin se. Samoin sen lentolipun. Aika hienoa oikeesti. Later. Tässä on tosiaan vasta Ronnie O'Sullivan. Tässä Joona, Mario. Joona on nyt astumassa niinku tonne alttarille myöhemmin. Kyllähän tiedät mitä se teet. Saatana. Voit. Ja niin pitkään pelaat ennen kuin voit. Yhä pitää olla tietysti aina mukana. Ja maisera. Se oli bonari. Ei, pyyhe on se oleellinen asia. Joo. Tosiaan tässä varmaan on selostaja ja kommentaattori mukana. Kyllä, täällä. Tää on ihan aito matsi. Totta kun lähetään. Katsotaan miten se käy. Jaha, tämmöisellä pöydällä on oikeastaan pelaa. Joona, kannattaa kokeilla se pallo. Nyt antaa Joona oikeesti kokeilla se valkoinen pallo. Se on feikki pallo. Se ei oo kananmunainen. Ja tervetuloa kaikki katsojat seuraamaan tätä Dark Joonan kätyriliigan huippuottelua Joona, Mario, Erkkola vastaan Ronnie Rocket O'Sullivan. Täällä tänään Ville Lankinen selostaja, Johannes Assuvaara kommentaattori. Johannes, siinä nähtiin avaustöissä, mitä oot mieltä? Joo. Vittu. Joo, Johannes. Ihan niin kuin Johannes totesi. Pöytänä tämmönen isomman maailman mallinen jenkkityyli. Jenkeissä kaikki on suurempaa, niin normaalisti on pelaamaan hieman pienemmällä kentällä. Kyllä. Ja niin kuin nähdään, niin Ronnie heti sopeutuu tähän pienempään pöytään. Tuottaa tietenkin kaikennäköisiä vaikeuksia. Kyllä. Pelilliset. Kyllä. Ja miten, tässä aloitetaan heti ihan spektakkelimaisilla suorituksilla. Joona ei tulla, menee jo kastista läpi. Ei todellakaan. Varsinkaan tämän tason peleissä. Ai. Ja yllättikö ylpeys siinä hitusen verran? Mitä olet mieltä, Johannes? Oliko hieman liian ohutta kulmaa, mitä siinä lähti? Aivan. Se pallo. Joo, täältä se näytti. Ja katsotaan, miten Ronnie tähän vastaa. No sehän oli surkea. Tämä avaa Erkkolalle aikamoisen kuitenkin. Kyllä toki. On kuullut sellaista huhua Green Roomin puolelta, että Ronin valmistautuminen ei ole ihan nappiin mennyt. Sitähän me emme toki usko, mitä ilkeät kielet meille kertovat, mutta näinhän se on, että aika monihan tästäkin on nähnyt Ronin. Nätti! Jaha, tilanne saa uskomattoman käänteen, Johannes. Puhutaan pelistä välillä. Käsipallo.
Mitenkä uskot, että Roni lähtee tätä tilannetta? Onks tää teilliseksi Ranskan avoimet vai mikä? Eikö kyllä me ottaa Crucible Theaterissa ollaan Briteissä. Eikä se tää World näin laittaa pallon snukkerin maailmanmestaruutta. Mitä? Laittaa pallon pöydällä? Nyt muuten pakko tuolta kommentoida katsoja ominaisuudesta. Roni lähtee kyllä hakemaan aika erikoista lyöntiä. Aika erikoista 3 pallon ratsu. Ja noin ja 2 pussia! Ammattimainen ratkaisu kyllä. Näin vastataan, Joona. Joona, Mario Erkkolan taidon näytteeseen. Kyllähän se toki näin on, että tämän vuoksi Roni on maailman huippuja. Olisiko voinut vielä paremmin mennä tämäkin? Ai. Taas. Tätä me on nähty tässä ottelussa hyvin paljon, että onnistuneiden suoritusten jälkeen tulee amatöörimäinen virhe. Onko tämä tässä kantava teema, Johannes? Kyllä, heti kun yleisöstä rupeaa kuulumaan tällaista tietynlaista huuaamista, niin tulee hieman paineita suorittaa se toinen samalla tavalla tai ehkä jopa vielä paremmin. Ja näinhän se toki on, että Viljelissä paineenhallinta on A ja O. Mutta sieltä kyllä uskomattoman hienosti kerää Erkkola hermonsa. Voisi jopa sanoa, että Erkkola on ottanut pienen yliotteen tästä ottelun alkupuolella. Aivan selkeästi. Katsotaan, miten pöytä lähtee tästä kehittymään. Kierteellä yritin. Ai. Hei, mitä asentois nyt sanoo? Joo. Tähän meni hyllyyn. Ai. Ronniekin jäätyy. Tässä tuli hieman yllätyksenä ehkä painovoiman vaikutus tähänkin peliin. Niin harva muistaa, että täällä Darkioina Mastersseissa pöydät on... Aivan mahtava taidon. Mistä näitä? Ei, kyllä. Paineet saavuttavat nyt Marionkin. Mutta sanaton olen silti tästä edellisestä lyönnistä. Johannes, voiko tätä uskoa, että tällaista me pääsemme todistamaan ihan livenä? Kyllä tämä on niinku... Kyllä ainutlaatuinen kokemus päästä. Erkkola on lähtenyt hyvin kyllä haastamaan. Ja tarkemmin kun ajattelin, niin onhan uskomatonta, että 2 tämän tason pelaajaa on edes yhtä aikaa elossa. Joo, Mario Erkkola lähti hieman keulimaan, niin sanotusti. Onneksi tuomarimme on ajan tasalla. Kyllä. Hän on tuomari. Ronille on toinen käsipallo. Ensimmäinen päättyy katastrofiin. Mitä voimme odottaa täältäkään? Mitäpä? Ja olihan tämä nähtävissä. Aivan. Nyt kyllä Erkkolalle tarjotaan mahdollisuutta laittaa ottelu lopullisesti nippuun. Siinä on paikka. Alammekin kyllä lähestyä kyllä loppupeliä. Miksi et laukea? Siinä on paikka. Miksi et laukea? Ai. Sieltä. Hieno suoritus, mutta jäikö kutonen sittenkin vähän piiloon? Kyllä. Nyt on kyllä pahaa. Vaikka Joonalle näitä paikkoja tarjoillaankin, niin... Ja siellä häirikkö. Vaikuttaa siltä, että huhut Ronin Erisillasta pitävät paikkansa. Puhut Ronin Erisillasta. Onko Roni kenties ollut merellä? Tällainen pieni epävarmuus näkyy, mutta toisaalta tämä suoritus oli taas erittäin upea. Bandana. Ja tässähän... Aika uskomaton suoritus. Kyllä tällaista me näemme harvoin. Kyllä Joona Mario Erkkola vetää kyllä nyt koko kesän ihan rambona. Johannes, tuomari kädessä näkyy Lapinkulta olut. Mitä mieltä olet siitä? Se on olutta. Itse kyllä suosin karhua. Sitä on huhujen mukaan myös laimennettu poron virtsalla. Sitä on liikkuu hihua täällä. Tervetuloa tänne Folke-festivaalissa tosiaan Meripotin ympäriajelulle. Tässä kohti meillä on tarjolla taskulämmintä olutta ja metsässä saa käydä levittämässä paikallisureaa. Johannes, nyt meidän selostuksemme päälle tuli matkailuohjelma. Mitä olet tästä mieltä? Siitä tätä suuren kanavan mainontaa voi Ronnie! Mikä tää nyt olet? Peli alkaa kuitenkin olla lähellä loppua, sillä Erkkola saa tässä kohtaa käsipalloa. Herrasmies ei koskaan lopeta käsipalloa. Jännän äärellä. Herrasmies ei koskaan lopeta käsipalloa. Herrasmies ei koskaan lopeta käsipalloa, ellei se lyönti oikeasti hieno.
Elikkä yli tänne. Aivan. Nyt haetaan kikkailua. Oliko hieno? Paineet tavoittivat. Miten meni? Suoritus ei ollut täydellinen, mutta ymmärtäähän sen. Ollaanhan jo loppuvaiheella, jotka ovat erityisesti tiivissiä. Meillä tosiaan on täällä... Nyt siitä vaan, mä pidän kiinni. Keskeinen tuuli pääsee vaikuttamaan tähän pelikenttään nyt pahasti. Mä voin pitää sitä oikeesti. Vaikka tämä suuremman puoleinen pöytäkin on ehkä... Kun mä päästän irti. Ai. Miltä nyt näyttää? Oni saa yllättäviä apuja tuolta jostain yleisöstä. Polkke Vestiltä apua, saatana! Tuomarilta. Se on lahjattu. Eiskolalle tarjotaan mahdollisuutta jälleen. Mikä kierre siinä oli? Suoritus on kiistaton. Onnittelen. Aivan fantastinen suoritus Joona Mario Erkkolalta. Seuraavaksi vois nauttia toisen oluen tässä. Ihan taas lämpimänä Polkke hoitaa tämän homman. Hoitaako? Hoitaa tonne jos alkaa. Pirikiikä nyt päähän ja... Nyt ollaan nopeita, saatana. Jaha, Reijo Salminen, päivä. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Joona. Darkjoona on värvännyt mut toiseksi käpyliksi. Ja mitä sulle on maksettu? Jotta mä voin päästä sut jatkamaan matkaa, mun pitää vastata 10 tietokilpailukysymykseen oikein. Matka ei jatkuu. Ensimmäinen aihealue, johon sisältyy 6 kysymystä, on äskettäiset tapahtumat. Kysymyksessä 1 etsitään lukuarvoa, eli lukuarvoa haetaan. Kuinka monta hevosen päätä näet eilisen kello 9 ja puolen yön välillä? Lukuarvoa. Lasketaanko kaikki livenä nähdyt vai myös internetissä? Livenä nähtyjä. Hevosen päätä haetaan, eli lukuarvoja ja livenä nähtyjä. 4. Ai. Ai. Oota hetki. Ei tässä toisia arvauksia ole. Oikea vastaus on 6. Ei se mitään, jatketaan lukuarvolla edelleen, eli lukuarvoa haetaan myöskin kysymyksessä numero 2. Esiinnyt eilen karaokessa Casanova baarissa. Kuinka monta ihmistä tai skeletoria kuuli laulsi? Eli ihmiset ja skeletorit yhteensä lasketaan lukuarvoa edelleen. Laskenko itteni mukaan? Itseäsi et laske. Ai. Vastaus on jälleen väärä. Oikea vastaus on 7. Ai että laskin jotain. Lukuarvot osoittautuvat hankaliksi. Siirrytään asioiden järjestelyyn, eli 4 asiaa laitetaan oikeaan järjestykseen. Ensimmäinen kysymys. Laita seuraavat Darkjoonan kätyrit järjestykseen, siinä järjestyksessä kun olet heidät kukistanut aikaisimmasta myöhäisimpään. Eli aikaisin tulee ensin ja myöhäisin tulee viimeisenä. Eli aikaisimmasta myöhäisimpään ja järjestykseen laitetaan. Kätyrit, joita laitetaan järjestykseen, olivat Ronnie O'Sullivan, Laa, Wayne ja Jigsaw. Eli Ronnie O'Sullivan, Laa, Wayne ja Jigsaw. Ja järjestykseen laitetaan. Laa, Wayne, Jigsaw, Ronnie O'Sullivan. Vastaus on oikein. Meillä on 1 oikea vastaus. Seuraava kysymys samaan aihepiiriin ja samaan kysymystyyppiin. Eli järjestykseen laitetaan. Laita seuraavat apurit järjestykseen siinä järjestyksessä, kun he sinua eilen auttoivat.
Elder Price, Commander Shepard, Brian Boitano, Nicolas Cage. Eli apurit järjestykseen siinä järjestyksessä, kun sinua korjaan kysymystä eilen tai tänään ovat auttaneet Elder Price, Commander Shepard, Brian Boitano ja Nicolas Cage. Aikaisimmasta myöhäisimpään aikaan. Saanko vaihtoehdotella uudestaan? Elder Price, Commander Shepard, Brian Boitano ja Nicolas Cage. Nicolas Cage, Elder Price, Shepard, Brian Boitano. Vastaus on väärin. Nicolas Cage oli ensimmäinen, minkä näin, kun avasin. Totta. Ja sieltä mielenkiintoinen vastaus. Jurun pitää tässä hetken aikaa kokoon. Eli tosiaan Elder Price oli toisena. Se oli toinen mikä... Kyllä me tässä hyväksytään vastaus. Eli hyväksytään vastaus. Toinen oikein. 2 oikein. Kyllä, 2 meillä on. No niin, päästään kuitenkin jatkamaan. 2 oikein. Haetaan 8 vielä. Ei paineita, ei paineita. Paineita siis ei ole. Seuraavassa kysymyksessä etsitään sanoja. Ja tarkennetaan vielä, että etsitään 2 sanaa. Kysymys kuuluu, mitkä ovat universaalisti hyväksytyimmät turvasanat. 2 kappaletta, 2 sanaa. Sateenvarjo. Ja toisen mä en unohtaa. Sateenvarjo vasta toisena. Toista sanaa haetaan vielä. Oho. Oho! Vittu. Sateenvarjo ja maitorahka. Ai. Universaalisti hyväksytyt turvasanat ovat toki sateenvarjo ja avioehto. Tehdään sillä lailla, että annetaan puoli pistettä kuitenkin tästä. 2,5. 2,5. Siinä mennään. Joo. Jatketaan ja siirrytään edelleen samassa aihepiirissä vähän myöskin sivuamaan luontoaihetta. Eli tässä kysytään eläintä. Mikä eläin esiintyi internet-ilmiönäkin tunnetussa meemissä, jonka sait eilen puhelimeesi? 13.30. Eläintä haetaan. Hevonen. 13.30. Laiskiainen. Kyllä tämä hyväksytään, koska korjaus tuli niin hyvässä ajoin. Laiskiainen oli kuvassa 3,5 pistettä. Kuvassa laiskiainen oli. Vastaus oli siis oikein. 3,5. 3,5. Ei se mitään. Vaihdetaan aihe. Siirrytään yleistietoon. Eli yleistieto. Ensimmäinen kysymys koskee liikennemerkkiä. Mihinkä suuntaan osoittaa lentokoneen nokka lentokentästä kertovassa liikennemerkki? Elikkä mihinkä suuntaan? Elikkä vaihtoehtoja on. Ylöspäin. Vastaus on kyllä taaskin väärin. Ai. Mutta se voi kyllä myöskin osoittaa ylöspäin, joten annetaan tästä puoli pistettä. Oikea vastaus on, että se osoittaa sinne suuntaan, mihin kuluu aja, jos haluaa lentokenttään. Joo, 4/4 olisi oikein. Tai se pyöristyy. On juuri. Itse asiassa. Ja yleisöstä. Mitäs toi Jyrki Otila sanoo, kun se on kuitenkin tuomari yleensä? Jyrki on kuollut. Jatketaan maantietokysymyksillä. Joina maantietoon on pyritty hakemaan sellaisia kysymyksiä, jotka olisi sinulle vähän helpompi. Sinulla saattaa näistä maista olla jotain kokemusta. Ensimmäinen kysymys kuuluu. Mikä on Uuden-Seelannin pääkaupunki? Kaupunkia haetaan. Hamilton. Lewis Hamilton. No sehän oli jännittävä vastaus.
En muista sitä pääkaupunkia. Siitä ei kyllä tule mitään. Ei varmaan tule. Auckland on isoin kaupunki, pääkaupunki en ikinä muista. Se on Wellington. Niin on. Siellä ei ole snookerpöytiä. Siellä ei ole snookerpöytiä. Kommentti. Siellä ei ole mistä vilistä. Seuraava kysymys. Liittyy Prahaan. Minä vuonna? Eli vuosilukua haetaan. Tapahtui Prahan keväänä. Tunnettu vallankumous. Prahan kevään vuosilukua. Tähän on tarjolla sitten vinkkejä. Jaakerin pelinumero. Ja sieltä niitä vinkkejä sitten tuli ennen kuin niitä kysymyksiä. Eli tällainen yleisö meillä on tänään. 66. Aika lähelle se kyllä on. 69. Ja vielä, se oli kyllä sinne väliin taas. 67 siis on. 68 varmaan. Hirveet niinku haittaa. Sä oot huono. Mä tiedän. Sä oot vitu huono nyt. Ei se mitään, yritetään vielä, koska olet onneksi käynyt muissakin paikoissa. Seuraava maantietokysymys. Missä Espanjan maakunnassa sijaitsee Barcelona? Maakunnassa. Tähänkin on vinkkejä tarjolla sitten. Voisi ottaa vinkki. Tämä kyseinen maakunta on tavoitellut itsenäistymistä näkyvästi mediassa. Katalonia. Ja kyllä, sieltä se tuli No sitten. niin. Aika boss. Aika selvästi tuli kyllä 5. Otetaan seuraavaksi tiedettä. Ja vähän kyllä myöskin matematiikkaa samaa. Luettele piin likiarvon 5 ensimmäistä. 5! No hyi helvetti. 3,14. Haluatko 5 ensimmäistä desimaalia vai numeroa? 5 ensimmäistä lukua, eli kolmonen lasketaan myöskin, vaikka se desimaali missään nimessä ole. 3, 1, 4. Joona, mäkin muistan. 3, 1, 4, 1, 5. Vastaus on täysin oikein. Hyvä. 6 pistettä. 6 pisteessä. 6 pisteessä mennään. Seuraavaksi siirrytään 5 maailmaan. Super Mario-pelissä Mariolla on dinosaurusmaisia apureita. Nimeä kaikki dinosaurusmaiset apurit, piste jokaiselle. Dinosaurusmaisia apureita ja periaatteessa yksi Yoshi. Se Birdo ei ole apuri, se on vihollinen. Uskomattoman hyvä vastaus. 2 pistettä. Kyllä! Eli mennään siis 8. 8 pisteeseen. Seuraava kysymys saattaa olla ratkaiseva. Lähdetään kansainvälisten suhteiden maailmaan vähän. Tälle kysymykselle on hankala määritellä kategoriaa, joten kysyn sen kuitenkin. Luettelen sinulle kirjaimia. Kerro näiden kirjainten vastine NATO-aakkosilla. Piste jokaisesta. Kirjaimet, joita kysytään, eli kirjaimia vastaavia sanoja etsitään sitten lopulta. Piste jokaisesta. N niin kuin Niilo, Gu niin kuin Kuu, U niin kuin Unto ja A niin kuin Apina. Elikkä N, Kuuta, Uuta ja A. Ja NATO-aakkosia. En muista yhtään noita, mutta NATO, Quebec. Universal ja Anvil. Ei varmaan yhtään oikein.
Yksi siellä meni oikein. Hyvä. Eli 1 piste tästäkin 9 pystytään pistettä. antamaan. Vastaus ei ollut kyllä missään nimessä mikään hyvää. Voitko kertoa Aivan oikean paskahan toi oli. Oikeat vastaukset N niinku November, Q niinku Quebec, U niinku Uniform ja A niinku Alfa. Alfa se pitää löytää NJ. Oli kenties. Viihdekysymykset on ollut vahvuuksia. Joten palataan siihen viihteeseen, koska joskushan tämän täytyy päättää. Billboardin Top 100-lista aikana on julkaistu 2 sellaista levyä, jolta on noussut 7 Billboardin ykkössingle. Piste kummastakin. 2 levyä on olemassa. Levyn nimi tai artistin nimi. Michael Jacksonin Dangerous. Tällä kappaleen. Se on myös levyn nimi. Vielä saa miettiä sitä levyn nimeä uudestaan, jos haluaa. Menin kyllä lupaamaan, että artistia tai levyä. Niin meni kyllä. No Michael Jackson on varmasti siellä niinku... Toinen sellaista on. Mut se Dangerous on levy. Kyllä, mutta mikä levy siltä Michael Jacksonilta on se, mistä sen saa sen? Tai mistä on? Muistan, että se on Dangerous. Siellä on... Siellä on... No niin Joona, Ja yritä tuleeko nyt. se sieltä? Beatlesilla on varmaan toinen. Yellow Submarine olisiko sillä? Tehdään tässä kohtaa sille, että annetaan sitä Michael Jacksonista piste, koska se on oikein. Se on 10 piste. Toinen vastaus olisi ollut sitten tietysti. Ja oikeat vastaukset oli Michael Jacksonin Thriller. Thriller saatana, eikä Dangerous. Ja Katy Perryn Teenage Onks Dream. Katy Perryn? Kyllä. Perhana, toi olisi kyllä ehkä löytää. Älä vitus. Mitäpä vittu lottaa. Mutta Joona, tiukan taistelun jälkeen sinä jostain kaivoit 10 pistettä. Näin ollen minun on kyllä myönnettävää heikkouteni. Ja päästettävä sinut jatkoon. Toinen vihollinen on piste. Kiitos Reijo. Niin epäeroottinen näkö, ettei mitään järkeä. Minut on lähetetty tulesta kasattamista. Minun tulee mukkopainia nuori. Valmistaudun mukkopainiin. 2 minuuttia. Valmistaudu. Oletko lukkopainia tuossa hiekalla? Hiekalla. Kovasti menee ja 3 voitolla jatkuu. Et heitä pystystä, vie maahan. Minulla hyvä ote olla! Minulla hyvä ote! Minä hyvä ote olla! Eka. Sä oot öljynyt. Mitenkäs muutenkaan? 1-0. Minä ei käytä pilukipeliä. Valmis. Ja saa mennä. Minä tulee päälle kova! Minulla on hyvä olla. Minä olen tässä hyvä.
Luovutan ehkä. Ehkä. Luovutan. Vittu riippuu sinusta. Vielä yksi. Vieläkö pystyy? Minä luovutaan. Tulkaapas pojat tähän, niin nouse ylös. Julistaa voittajat. No niin, jännittääkö kumpihan voitti? Minä voitin. Minä olla seksikkäämpi. Sen käsi nousee ylös, kuka voitti. Eikö minä voi? Tämä olla huijaus. Eikö minä voi? Tämä olla huijaus. Saa ehkä vähentää. Ajattelin juuri samaa. Niin kuin näet minne se niinku loppuu, niin kannattaa varmaan ihan. Siis vähennän tämän verran. Kaikki muu kuivaa saunassa. Sulle taskussa mitä? Kolikoita. Se on kengässä. Käsin luki muuten. Kuka on varannut? Kuka on varaani, mitäs siinä? Otetko vesikenttä? Hän on kellonnut vähän rannemmassa. Toimii se näinkin. Fatality. Kyllä, tästä. Joo. Sorry, the princess is not a castle by. Ei, nyt ei oo kyllä enää prinsessaa toisessa linnassa. Hyvä Joona. Mutta Joona, pasat juonut. Riittävästi. Niin kuin ehkä huomasit tässä näissä sun viimeisissä oli nyt tää sun pimeä puoli Dark Joona. Jotka sä kukistit Bowser-maisesti päälle hyppäämällä. Ei kun Mario-maisesti. No niin siis nimenomaan, mutta että kuitenkin niin kaikin puolin on todettava, että sä oot nyt päihittänyt Dark Joonan vihdoin lopullisesti. Ja juhlallisesti voimme todeta, että olet siis kelvollinen naimisiin, koska pimeä puoli on kukistettu. Ja saat siitä osoitukseksi tollaset juomat, joita ehkä tarvitset sitten, kun olet mennyt naimisiin. Ehkä. Sitä? On, tää on se uusi versio siitä. Alkaa kohta se sätelee. Ei tää oo se. Ota Mario 1 se. Tää on tää. Vielä joku... Toi oli Mario Worldissa. Mut nyt sun polttariquestit on nyt ohi, ja nyt koko loppuilta me voidaan keskittyä normaaliin olemiseen. Elikkä ryhtää. Kiitos! Kiitos kaikista tehtävistä. Tässä vähän odotetaan nyt tosiaan puhetta. Tää puhe pysyy lyhyenä, ja vaikka tää on spontaani, niin tää pysyy silti lyhyenä. Helvetin hienosti toteutettu koko homma. Olitte selkeästi niin kuin löytänyt sen, että mä yliajattelen asioita jonkun verran. Ja yritän ajatella eteenpäin niitä asioita ja kusette just tarpeeksi niin, että mä pysyin niin koko ajan niin kuin little off. Ja internet-meemit oli aivan helvetin hauska lisä.
Ja kokonaisuus oli muutenkin semmonen, että niinku nautin joka hetkestä oikein, että oli aivan uskomattoman hienoa. Kiitos kaikille, jotka osallistu. Ja kaikille niillekin, jotka saattoi osallistua, mutta ei ollut mukana. En tiedä, onko semmosia ollut, mutta kuitenkin. Ja Teemu taisi olla ainoa, joka lähti nyt niinku kesken. Joo, kyllä. Joo. Jani lähti kanssa. Jani lähti kanssa, mutta Jani tuli Borattina takaisin. Se lasketaan. Sä olit muuten edelleen hirveän ruma sinne. Ne kassit, jotka litistyy niinku, on aina. Ja karvotus siitä, kun tunkee väkisin läpi, se on aika paha. Mut sulta puuttuu ne viikset. Sieltä puuttuu ne aidot viikset siis. Niin. Se on yleensä ollut se kahva. Mut kiitos Ville, kiitos Tero, kiitos Dikki, kiitos Jani, kiitos Miika, kiitos Johannes, kiitos Juuso, kiitos Petria, kiitos Tuomas. Ja kiitos Teemu, vaikka et olekaan paikalla, mutta tykkäsin, mulla oli helvetin hauskaa. Ja mä luulen, että mulla on hauskaa myös. Hyvä. Siellä on nyt siis sauna lämpeämässä. Joka kuulostaa hyvältä. Se muuten on siinä. Hola, amigo.